Moi. Ei kuulu tässä noin. Minä, eli Yukimuro 2011 fani, olen järjestämässä arvontaa. Ja arvonnassa voi voittaa 5. Ja tuossa on ne 5 petsiä, jota niinkun, eli siis 1 saa valita vaikka esimerkiksi tän. Sitten 2 vaikka esimerkiksi tän. 3 vaikka tän. 4 vaikka tän. Ja 5 vaikka tän. Eli siis 5 ihmistä saa valita näistä 1. Ja 1 tullut saa niinku valita eka, 2 toiseksi ja niin edespäin. Tajuatte kai. Jos ette tajua, niin mä yritän kertoa kommentissa sitten vähän hienommin sen, kun nyt tässä en kyllä oikein jaksa. Ja mä tiedän, että tää on vähän häröä, koska siis tästä ei oikeasti tästä mun kamerasta ei näe hyvin. Ja mun ääni ei kuulu ehkä kovinkaan hyvin, koska mulla on mikki. Niin. Ja joo. Ja petsi tulee tässä. Tämmönen pupu. Sitten tämmönen pikkukissa. Tämmönen karvapetsi. Häntä karvanen. Mä kyllä näytän ne paljon pitemmin tässä, koska muuten ei näy. Siis 1 tämmönen pupu. 2 tämmönen pikkukissa. 3 tämmönen perhoskoira. 4 tämmönen pesukarhu, tai mikä tää on, karvanen häntä. Ja 5 tämmönen glitterankka. Ja tuolta näkee noin kiinniökset. Eli siis joo, tossa oli noi petsit. Ja jos haluat osallistua, kirjoita kommenttiin alas, että osallistun. Ja sit mä otan ton sun käyttäjänimen siihen arvontaan. Ja tää arvonta loppuu, monesko päivä tänään on? Tarkistan. 14, eli loppuu ensi viikolla. Eli 21. päivä loppuu tämä arvonta. Ja sitten tehdään arvontavideo. Okei, kiva kun katsoo ja muista osallistuu. Moikka! Sorry.